täällä taas. Tällä viikolla mulla on 3 pointtia. Helsingin pormestarivaali, sote ja viikon Niinistö. Mitä tulee Helsingin pormestarivaaliin? Eli 1. Kun olen tuolla turuilla ja toreilla jakanut ihmisille esitteitä ja jututtanut heitä, niin osa korostaa sitä, että kyllä Vapaavuori saa enemmän ääniä kuin Sinnemäki. Eli heillä on se väärä käsitys, että Vapaavuori ja Sinnemäen henkilökohtaiset äänimäärät ratkaisis, kummasta tulee pormestari. Näinhän se ei ole, vaan sen ratkaisee se, kumpi on vaaleissa suurempi puolue Helsingissä, vihreät vai kokoomus. Näin ollen kaikille heille, jotka haluavat Vapaavuoren mieluummin pormestariksi kuin Anni Sinnemäen, ovat Vapaavuoren puolesta tai Sinnemäkeä vastaan, kaikille heille pitää sanoa, että jos äänestätte vaikka RKP:tä tai perussuomalaisia tai demareita ja haluatte Vapaavuoresta pormestarin, niin silloin teidän äänenne ei vaikuta tähän pormestarivaaliin. Ja Vapaavuoren valinta ei ole varma, vaan ainoa mahdollisuus äänestää Jannen puolesta pormestarivaalissa on äänestää joko Vapaavuorta tai jotakin muuta kokoomuksen ehdokasta täällä Helsingissä. 2. pointti, eli sote. Tälläkin viikolla sote esillä, opposition välikysymys. Hyvä, että tekivät, koska nyt hallituksella on mahdollisuus vielä ennen kunnallisvaaleja torjua kaikki ne möröt ja pelottelut ja valheet, joita oppostio sotesta on esittänyt. Ihan pähkinänkuoressa. Tavoitteena on siis se, että päästään jonoista eroon, eli potilaat saa hoitoa. Tavoitteena on se, että hoito on laadukasta. Ja 3. tavoitteena on se, että hoito on kustannustehokasta. Valinnanvapaus, eli reilu kilpailu, on väline, siis väline tähän. Kun ihminen saa valita, ei synny jonoja, koska silloin ihminen valitsee sen paikan, missä ei ole jonoja. Kun on valinnanvapautta, niin on pakko pyrkiä laatuun, joka potilaalle on tärkeää, se miten hän kokee ja saa sen avun. Ja on pakko myös pyrkiä kustannustehokkuuteen, kun toimitaan kaupalliseltakin pohjalta. Ylen toimittaja sanoi, että voi kun ne olisi kiinnostuneita potilaan hyvinvoinnista, niin voi kun Ylen toimittaja nyt ymmärtäisi, että yksityiselle terveyspalvelun tuottajalle on elinehto se potilaan hyvinvointi, asiakastyytyväisyys. Jos ei potilas ole tyytyväinen, jos ei hänen hyvinvointiaan pystytä edistämään ja hoitamaan, silloin asiakas toimii niin, että se valitsee jonkun muun terveyspalvelun tuottajan. Ja silloin se valinnanvapaus toimii näin. Eli se on elinehto, että on asiakaslähtöistä laadukasta hoitoa. Pointti numero 3. Eli viikon Ville Niinistö. Tämän viikon Ilta-Sanomissa Ville Niinistö käy voimalla sisäministeriön korkean virkamiehen kimppuun. Hän lausuu näin, suora sitaatti. On vaikea käsittää, miten virkamies voi olla näin ulalla demokratiasta, että hän puhuu noin. Sitten. Sehän on puhdasta puuttumista yhteiskunnalliseen keskusteluun ja sen vaientamispyrkimystä. Eli Niinistö on sitä mieltä, että virkamies puuttuu yhteiskunnalliseen keskusteluun. Hei, haloo, eikö saisi? Ja Niinistö on sitä mieltä, että tämä on vaientamispyrkimystä, kun virkamies puuttuu yhteiskunnalliseen keskusteluun. No mitäs tämä sitten on? Eikö tämä ole sitä, että kokenut poliitikko Ville Niinistö haluaa laittaa suukapulan virkamiehelle ja vaientaa hänet, ettei hän osallistuisi yhteiskunnalliseen keskusteluun? Voitaisiko Ville sopia, että virkamiehilläkin on sananvapaus, koska se on näyttänyt sopivan sinulle erittäin hyvin silloin, kun virkamiehet ottavat semmoisia kantoja, jotka ovat linjassa sinun näkemystesi kanssa. Esimerkiksi jos joku THL-virkamies on arvostellut sote-uudistusta, niin et ole ollut vaatimassa, että ei virkamies saa osallistua tällä tavoin tuohon yhteiskunnalliseen keskusteluun ja pyrkiä vaientamaan hallituksen tai muiden mielipiteitä. Eli toimitaan näin, Ville, että virkamiehilläkin on tässä maassa sananvapaus. Ei muuta. Moi!